Okei, eli... Joo. Muutoin, älä ota uutta please, älä. Tää kun menee kaikki tähän videoon. Ei mua kiinnostaa, anna mennä. On Eli tänään ideana on herättää meidän vitun muun kanava. Niin Eloon ja Frisbee Golf videolla. Ja no niin. Ja arvotaan aloittaja. KPS. Eli minä aloitan. Mä en tiedä näkyykö tässä mitään. Okay. Niin ei tiedetä näkyykö mitään, mutta se on sit se aamurhe. No niin. Eli tää lämmitellä. Juu, ihan vapaasti vaan. Häh? Okei, no niin, ja sitten on kameramiehen vaihto. Pistitte pausille? Et kai. No sehän meni helvetin hienosti. Ei muuta kuin otammeko reppu. Mitä helvettiä? Se on tuolla. Sori, tää kamera saattaa sit hieman heilua, mutta ei anneta sen haittaa. Mä en tiedä mihin mä kuvaa sivu. Itse asiassa joudut ottaa kamerana meikä reppu. Siellä on puhelin. Eikö? Joo, me kuvataan vittu kunnon kameralla. Tajusin, että meikä kiekko on täällä. No niin, nyt se Juha meni etsiä sen kiekkoa kännissä, niin se löysi sen. No niin, katsotaan mitä tässä tulee. Mä veikkaan, että se asuu tuohon ekaa puuhun, mikä tulee vastaan, mutta kattoo nyt, kuinka hyvin se heittää. Siellä se näkyy minne se helvet. No melkein työmaalle! Oispa mennyt työmaalle, oisin naurannut sieltä ihan helvetisti. No niin, Juha saa kaverin, no niin, ei enää puhuta mitään. No niin. Helvetti, menisin melkein vittu. Fall! Vähän noin Marginaali. Mitä marginaali tähän liittyy? Marginaalit olivat vähän liian niin pieni. Meillä on matikan tunnilla. Joo, mitä sä tästä kuvaa? Saanko? Jumakauta. Mä en ollenkaan sit tiedä, kuinka hito pitkä tästä videosta tulee. Riippuu kuinka kauan me ollaan, kuinka hyvin me häin. Sieltä joudunko mä editoimaan tän sit kuitenkin. Mä kuvaan koriin. Ota kamera, mä lähden kiekolla. No niin. Se Juha lähti etsiä sen se kiekkoa. Niin. No niin, nyt se etsii sen. Niin. Se löysi sen. Sitten katsotaan, Juha on valmiina heittämään. Ja kiekko menee helvetisti yli. No niin, ja sitten mä heitän tän mun oman pizzani tästä tonne koriin ja heitän 4. Noin. Eikö kaverit ei jaksa katsoa tätä videota, mutta sä nyt ainakin katsot ehkä topi. Niin. Jos se sulle 45 minuutin video, niin jäädä kuitenkin editoimaan. Ja nyt se Juha katsotaan heitä kysymyksellä, vittu saa paska. 5. Eihän ollut kuin 4, älä tuu. 5. Siellä saat jatkaa. Wei. Kaveri on innokas välillä tähän lajiin. Tuossa harkkakierroksessa heitin 3 mulkkia melkein. Ei jää vaimoja, vaan kaivo. Ai niin, nyt tässä väliaika kun me kävellään, niin mulla on väliaika vitsi. Tiedättekö, kertokaa alas kommenteissa sitä vastaus. Miksi? Odottakaa hetki. Miksi? Kertokaa kommenteissa vastaus tälle kysymykselle. Katsotaan kuka saa vastata oikein. Oota. Veromies, tuletko? Oota hetki. No niin, kertokaa vastaus tälle kommenteissa. Miksi jossain on kaivo? No niin, nyt se Juha jatkaa heittämisellä. Ei helvetti. Ja vaihtuu. Ja samalla kun tää yksähtii se kiekkoja, niin
Kertokaa, haluatteko te tästä samanlaisen version, mutta se ei mä lähetä käyskillä. Silloin pitää kyllä editoida tää video kanssa. Käytä te sarko tosta zoomattu. Ottakaa hetki. Sitten reppukantoon. Saatana, me tarvitaan kameramies tänne. No se ei kyllä käyskillä oo tulossa. Siellä saat jatkaa. Lapin lisää. Ei tää kamera. En. No niin, nyt se Juha lähtee heittämään. Etsii kiekkaa, me nähdäänkin se jo. Ja tossa on sitten mun pizza. Tää mun pizza on paljon parempi kuin toi Juhan kiekko. Tää on paljon herkullisemman näköinen. Mutta no niin, nyt se Juha saa heittää. Ja minun vuoro. Meidän tiputtaa mentori mennä meidän mun kiekolla. No mennään kohta noille paremmille radoille, niin mä alan muistaa. Oisko ollut vitonen? En muista. Mulla on nyt 9. Ja Juhan heitto, oottakaa. Kakone. Ja Juha heittää 5. Heti katsottiin kameraa siinä, ei tuu tuoksi. Tuo meni huti. Tuo kiekko. No niin. Mennään seuraavalle radalle. Ja tässä välissä me laitamme tämän paussilla. Te näette sitten kun me ollaan siellä, koska me ei jaksat kuvata sinne asti. No niin, nyt me ollaan täällä heittopaikalla. Ja sitten Juha heittää tästä. Ja kiekko lähtee nyt ja... No se ei nyt ihan koriin mennyt, mutta ei se aina menekään. Eli yleensä. Katsotaan onko samanlainen tuuri tässä kuin viimeksi. Olisiko tehnyt minä heittää huolella? Mihin se sun kiekko meni? Mä en ehtinyt zoomaa. No niin, ja sitten takas kiekkojen luo. Ai niin, ja sitten 60 seuraavan spesiaali tulee olemaan teidän valitsema. Mulla on 16 seuraajaa. Niin. Jos otetaan vaikka alkuun 20 seuraajaa. 25 seuraajan spessu. Kertokaa se kommenteissa sit, kun se 25 seuraa tulee täyteen. Jos se niin tulee kertokaa, ikin mikä täyteen. se spessu sit on. Hei, missä sun kiekko on? Niin kertokaa alas Missä sun kommentteihin. kiekko? Tää on mun Ja kiekko. muistakaa tykätä Ei ja ookaan. tilata kanava. Ja mehän jää itse asiassa tähän hävetsämässä kiioksi. Muuten me tullaan Juhan kautta ja nuniin. Hei, älä nyt muuta tähän sun saatana paskaa parodia mene. Ja Veeti ampui sen. Mä en saa zoomata sitä ja paskalla. No niin, nyt se Juha heittää tosta. Mennään vähän lähemmäs koria. Niin 25 seuraajan spessu. Kertokaa se tähän videon alas kommentteihin. Muistakaa tykätä videosta ja tilata kanava. Se auttaa meitä suuresti. Kertoo meille, tykkäättekö tästä kanavasta. Nyt se Juha heittää. Tää tuulee. Katsojillekin tiedoksi, että täällä tuulee sitten. Nyt se Juha heittää. Läheltä meni, läheltä meni. Läheltä meni tuohon. Se jäi ja tuossa on kori, että onhan siinä nyt joku 2 metriä, 3 metriä. No, mutta mä toivokaa sitten kertokaa se spessu tämän videon kommentteihin, niin saamme sitten alkaa suunnittelemaan sitten. No niin, ja sitten kamera siirtyy Juhalle. No niin. Mulla on taas koriin. Nyt ei tuule enää heitä. Ai ei vai! Ei. Mä vedän. Mä otin meikän kiekon vahingosta mun pakkaa.
Ei juu. Missäköhän se oli? Sovitaan, että se oli tässä, missä mun jalka nyt on. Joo, se on vähän koivun kautta muiden kukkien siitepölyssä, me tiedetään. Ja sitten Juha heittää meidän kengät. No niin, sitten Juha heittää korjaa tossa. Menekin, kun meillä täällä tulee ihan helvetisti. Ja tässä on Antero Mertarekla 2.0. Ja sitten Juha on sitä heittoa. No niin, tulee helvetisti. Maistuu ihan sormi. Se testasi, mistä tulee. Se maistuu kuulemma öljylle. Ja sen sormi. Serrassa selkä tos pyörää. Ja sinne lähtee ja siihen ja rimaa hipoinen. Juha, tää kaikki meni videolle, mitä sä teit. No ei nyt sentään kaikki, ainoastaan tää. No oi paska. Mä yritin olla tällaista, kun mä en jaksanut sitä. No niin ja. No niin, ja sitten Juha heittää, mä heitän vitosen. En mä sen oikeesti varma, minkä mä heitin. Juha yrittää heittää tässä trickshottia. Hyvä Juha! Kaikki näki tämän. Tykätkää tästä videosta, kun Juha teki noin. Tykätkää, niin se seuraavalla kerralla onnistuu sitten seuraava kiekko. Oi! Kiitos kun tykkäsit, niin Juhakin onnistui. No niin, nyt mä laitetaan tämä paussille, koska tässä tulee pari naurukohtaista varmaan, niin jatketaan sitten kun olemme tuolla. No niin, nyt olemme tässä seuraavalla heittopaikalla. Kori on tuolla. Tossa on noin pari puuta. Nuo 2 ja tuon korin tuon molemmilla reunoilla. Niihin osuu yleensä kiekko aika helvetin useasti. Niin, mutta, niin, no niin. Nyt heitetään tällä kaiken pahan alkua juuri. No niin, Juha heittää mentorilla. Katsotaan minne se kiekko lähtee. Kun se tuosta kädestä lähtee ja minne se menee sinne ja pyöriikö alas? Ei pyöri nyt alas. Se on siis tuossa tuo mentti. Sitten minun vuoro. Oota tässä, noni. Toi leikataan sitten pois. Ei leikata, kun en mä osaa. Leikataan pois. Otetaan uusi. No voi vittu, ota uusi kiekko sitten. Tota te ette sitten nähnyt. Näkin. Vähän tota juu. Otetaan pizza. Juha voi selostaa teille nyt jotain. Joo, toi yksi käynyt hakemaan sen kiekon ja mä lähden suunnistamaan mun omalle kiekolle tässä näin. Ja tää video kestää niin kauan kuin se kestää. Mulla on erittäin hyvä filosofia ja vetin toinen kiekko, tai siis ensimmäinen kiekko on tuolla. Mä en tiedä mitä vittu se tuoltakin kävi hakemaan varmaan pullon. Ja. No niin, ainut neuvo, älä heitä meikää päähän. No niin, ja se kadotti vielä oman kiekkonsa. En tiedä mistä kiekossa puhuu, mutta... Noniin. Ja sitten... Kuvataan noin, te näette lehtiä. Ota nyt se kamera, hyvä mies. Joo. Oota. No niin. Se Juha heittää, mennään vähän tänne. Ja kiekko lähtee. Anteeksi, teille tuli nyt vähän sumena, mutta se jo heti tuolta tohon. Mä heitän tän kamerakädessä, koska mä en jaksa. Ei vittu! Kertokaa kommenteissa, kannattaako tonne harrastaa jotain balettia. Tuotko meikä pikakkia? Monennella kata hei. 4. Tossa! Oho! Äijä heitti. 3. Joo, mä heitin. No mä en nyt laske, kun mentiin nyt vähän sekaisin näissä, mutta Juha jo voitti tämän skaban. Eli... Ei niillä pisteellä nyt mitään. Ei niin. Kun tää video saa
100 näyttökertaa, niin sit voidaan tehdä jo 100 näyttökerran yhden videon spessu. Jos mun suosituin video 1000 näyttökertaa. Ai tossa. Joo. No jos mun TikTokissa saa 6000, niin. Ja se on siitä, kun KK pääsi, oli finaaleissa ensimmäinen voitto. Sillä on yli 100 tykkäystäkin. Älä kuvaa noita, kun ei halua kameraa. Muistat sen? Ei mitään, heitä nyt. Eli tulee paineita, kun tää kamera kuvaa. Mä kadotin itse sen kiekon jo näkyvistä, joten en tiedä näkyy. Ja meni tuonne Joo, kyllä mä näin tuon sen keskimmän tuonpun taakse. Sitten Juha heittää niin hyvin kuin puskaan, mutta... Ei nyt tuli puska. Se tuli ihan puskista jo heittää. Tällaista väliaika piristystä, mille kukaan ei naura. Ainakin siis mä toivon, että ei puska. Nää kiekot on kylmiä. Joo, ei mennyt kyllä ihan puskaan. Kamera. Ota nyt hetki. Tää on kylmä tää kiekko. Ota hetki. Hei. Moi. Ottakaa mä juokse omalle kiekolle. Mitä hiljaa? Mestarimies! Ai mun selkä. No niin, katsotaan tätä. Tulee harmaatakaan aavistusta. Te näettekö sitä korjaa? Kertokaa sitten myös, laita sen kivi siihen. No, työ ette nyt näe sitä korjaa. No nyt työ näette sen. Joo, ja työ näette sen alaosan. Oho, se meni. No niin, ja sitten on Vetin vuoro. Mulla meni motivaatio. Se sieltä kuuluu ja pilli. Ai niin, se on sun vuoro, mä unohdin. Onks kukaan laskenut semmoisen kertaa sieltä heittänyt? Oho, meni. No siellä saat ainakin jatkaa. Oho, se tuli toinen kiekko. Nää ylämäät on kaikista raskaimpia. Ja meillähän ei oo harmaatakaan hajua, että paljon me ollaan heitetty, kun me ollaan keskitytty tähän jäppäämiseen. Täällä joten, ja joo. Sen mä ainakin tiedän, että Veeti saa jatkaa. Mitä? No, tätä meidän skapaa. Niin. Ja joo. Me arvotaan Juha. Myö ei arvota mitään. 1 kiekko Ei helvetis. multa 5 kertaa. jollekin teille. Ensi videossa. Videossa. Eli laittakaa tähän kommenttiin, että kumman kiekot on kalliimpia teidän mielestä. No se ei paljon vaadita, kun sulla on enemmän. Mä valitsen ne 5 vai 6 kiekkoa. Meikällä on 5, niin sä valitsis 5 Joo. kanssa. Niin te arvioitte kummalla on parempi. Kiva kun mukaan, että mä en edes tiedä puoliakaan mun katsojista. Ei silloin väliä. Niin. Eli sen arvonnan voittaja Saa turpu. voi... No ei vaan. Ei oikein. Se voi tulla hakemaan sitten sen kiekkoon. Hei, kuka tähän zoomin laittanut? Kumulaaksoon. No niin heitä. Mä kuvaan koriin mieluummin, koska... Frisbee-kentältä saasit tulla hakemaan. Tiedätkö, meidän kuvaajakin kaatuu tää tuulessa. Pakko oli heittää alaspäin. Hei, otapa nyt tää kamera.
miettiä. Niin. Hei, mä haluan ehkä, että me nähdään. Kameras näkyy. No niin. Tää video on vähän nyt tällä, kun me kuvataan puhelimella, mutta me yritetään saada mitä hiljaa. Varokaa nyt saa. Ja Jukalle kameroo. Mutta joo, me tehdään arvonta tän videon kommentoijille. Pitää käydä ite Mut kommentoimassa. jos niitä on 2, niin Sit vaan sit vaan me laitetaan yllään niin monta nimeä kuin vaikka ja sitten se tulee, kumpi tulee ja sit se voi. käyt ite kommentoimassa sinne ja pois. Jos tulee 1, niin sit se saa sen. Eli pitää käydä ite kommentoimaan, mä voitais ottaa kiekko. No voi passa. Mä luulin, mä voitais ottaa ilmatteeksi kiekko. Mä oisin ite käynyt kommentoimaan. Ja sehän lensi melkein tielle. Oota. Kamerahenkilökunta taas vaihtuu. Niin. Myöhän ei siis todellakaan olla näitä pisteitä laskettu jo. Joo. Olemme pahalla, me voidaan tehdä jatko-osa käyskillä, jossa me yritetään laskea. Siellä me kyllä niinku sit pelataan kunnolla. Joo, ja tää on nyt vähän tällainen harjoittelu, kun noin. Niin. Mutta joo. Se Juha heittää. Seis muakin. Ja kameramies vaihtuu. Joo. Ai saeli. En tiedä, että tuleeko tänne toinenkin video. Pelivideoissa mä en tiedä, kun meikä ei oikein pysty kuvaa koneella. Niin. Mä voin ehkä tehdä koneella video. Nyt kun on kesä. Ja mä oon saanut jo niitä. No, The Finals ja My Summer War. Ei Summer Car. Ei. Se jäbän kommentti. Miu. Summer War. Ai niin. Nää sit Topikin ehdotti Summer Cari. Mut joo. Että olkaa aktiivisia, tykätkää, kommentoikaa, se auttaa meitä ja kertokaa nyt monta ja mitä peliä te haluaisitte nähdä. Puhelimella pelattavaa. Joo, no voi vittu. Se voi tulla maksullinen keissi. Mitä maksullisia? Ei! Koska meillä tulee sitten ongelmia vastaan. Niin mulla on tilillä 23 sen. Kyllä kato, se tulee päin. Joo. Tässä oli video tällä kertaa. Kiitos katsoit ja nähdään seuraavassa videossa. Moro.